tässä taas Simi4YÖ-ohasta ja tällä kertaa aiheena on Dark Academia. Ja tähän ei ole niin yksiselitteinen vinkkausaihe, eli tosiaan Simi vinkkaa video Dark Academia-kirjoista, koska tää on kirjallisuusgenre, mutta myös estetiikka ja ennen kaikkea estetiikka. Ja mä itse tulkitsen tätä enemmän nyt tämmösen perheyhtäläisyyden kautta, että mä otan tähän kirjoja, joissa on semmosia tyypillisiä Dark Academia-estetiikan piirteitä, mutta että kirjassa ei tarvi olla niitä kaikkia, vaan riittää, että siinä on osa niistä. Ja tosiaan näitä varsinaisia, ihan tarkoituksellisesti Dark Academiaksi räätälöityjä kirjojahan on nyt ilmestynyt viime vuosina, varsinkin enkuks, mutta koska näitä ei hirveästi ole Suomeen vielä rantautunut, niin mä otan tässä nyt vapauden ottaa myös vanhempia klassikoita mukaan, aikuisten kirjoja, ja muutenkin tulkitsen vähän vapaammin sitä, että mitä mä nyt otan tähän ekaan Dark Academia vinkkausvideoon. Ja tämän ideanhan mä sain tietenkin siitä, että mä huomasin, että mun oma lujaverinen trilogia oikeastaan on Dark Academiaa, ja sen takia itse kiinnostuin tästä estetiikasta ja päätin, että mä haluan tehdä myös tästä vinkkausvideon. Lähdetään liikkeelle siitä kirjasta, jota voidaan pitää Dark Academia kirjojen äitinä, eli Donna Tartin Jumalat juhlivat öisin. Tää on aikuisten puolelta. Ja tässä yhdistyy tosi paljon semmoisia piirteitä, mitkä on tyypillisiä Dark Academia -estetiikalle. Klassikkojen ihailu, semmoinen tietynlainen elitismi, tästä on myöskin tätä estetiikaa kritisoitu. Ja sitten semmoinen Oxford-henkinen vanhan ajan yliopistojen sisäoppilaitosten tyylin ihannointi. Ja sitten yhdistettynä semmoiseen synkempään vireeseen murhia tai jotain semmoista yliluonnollista pahuutta tai muuta tämän tällaista synkempää mukana siitä tämä Dark tähän akademiaan. Ja tosiaan tässä on päähenkilön tämmönen Richard, joka on vähän tämmöisestä normaalimmasta perheestä, mutta pääsee tällaiseen Hampden Collegein erittäin elitistiseen, erittäin pieneen opintoryhmään, jossa opiskellaan kreikkalaista kulttuuria ja kieltä. Ja tässä porukassa muut on enimmäkseen todella rikkaista perheistä. Ja tästä porukasta muodostuu todella semmoinen tiivis ja siihen kreikkalaiseen kulttuuriin ja antiikkiin mennään erittäin syvälle. Lopulta se menee tämmöiseen enemmän bakkanaaliset, erittäin hämärät rituaalit puoleen. Tapahtuu jotain sellaista, mitä joudutaan sitten salailemaan. Yksi näistä oppilaista, Bunny, kuolee. Ja tässä on enemmän semmoisia niinku murhamysteeripiirteitä, mutta myöskin sellaista kaunista kaunokirjallista hehkuttelua, erityisesti niinku kirjoista ja semmoisesta boheemista, kirjallisuuteen keskittyvästä eliittielämästä. Sitten seuraavaksi mä otan semmoisen kirjan, joka on todella paljon ottanut inspiraatiota Donna Tartilta, nimittäin Kate Lowen Jumalten verta suonissamme. Tää on selvästi vähän kopiota. Tää on enemmän sinne niinku YÖ:n puolelle. Ja tää kertoo Violet-nimisestä tytöstä, joka on mennyt tämmöiseen sisäoppilaitokseen, Elmhallow Akademiin. Ja se kohtaa siellä semmoisen tyttöporukan, josta yksi jäsen on poissa kuvioista nyt. Ja Violet pääsee siihen sitten mukaan. Ja heti kirjan alussa me saadaan tulevaisuudesta tietää, että eräs näistä tulee löytymään ruumiina myöhemmin. Ja tää kirja kans yhdistelee tämmöstä murhamysteeriä, sitten semmoista ritualistista muinaista taikuusmenoa, mutta ei sit vielä tiedetä, että onko se oikea taikuutta vai onko se enemmän vaan semmoinen tekosyy, jonka avulla päästään tekemään moraaliltaan epäilyttäviä asioita. Nimittäin tässäkin akatemiassa on tämmönen Annabelle-niminen opettaja, joka opettaa sitä tälle tyttöporukalle. Ei mielenkiintoisia salatumpia oppitunteja, ja tällä koululla on myöskin tällainen noituuteen liittyvä menneisyys, ja lähdetään sitten kanssa ylittämään kaikenlaisia moraalirajoja niin, että heiluu. Ja tää, erityisesti jos on luokkaisemmin lukenut ja tykännyt tästä Donna Tartista, niin kannattaa myös tää tsekata. Sitten kolmantena kirjana otankin sitten mun oman kirjan, eli Sini Helmisen Hurme. Tää toka osa, joka mun on parhaillaan tekeillä, niin tulee olemaan vielä enemmän Dark Academiaa kuin tää ykkönen.
Mutta tässäkin näitä piirteitä siinä mielessä on, että tämä päähenkilö Seijalahan aloittaa opinnot taiteen tutkimuksessa Helsingin yliopistossa ja myöskin opiskelee estetiikkaa ja sitten erityisen vanhanaikaisen henkinen tämmönen humanistinen opiskelu ja sen ihannointi on tässä sarjassa kans niin kuin aika semmoisessa isossa osassa. Jopa siinä määrin, että mä tunnustan, että mä en ole laittanut tätä nykyaikaista yliopiston huonoa tilannetta tähän kirjaan. Tämä sijoittuu muutamia vuosia menneisyyteen, jolloin tilanne ei ollut vielä niin paha ja oli vielä enemmän jäljellä sitä vanhanaikaista lumoa opinnoissa. Ja tosiaan niin Seijala joutuu asustelemaan hautaustoimistossa inonsa kanssa, auttelemaan myös siellä hautaustoimiston puolella ja kirjan alussa ne menee treffeille tämmöisen Anton-nimisen tyypin kanssa. Treffit menee mahdollisimman huonosti. Treffien jälkeen Anton löytyy ruumishuoneelta seuraavalla työkeikalla, jolla Seijala on mukana. Alkaa myös kummitella, eli tässä on tällaista yliluonnollista aave-juttua mukana. Myöskin yliluonnollista romantiikkaa ja tämmönen muun sukupuolinen halla ihastuksen kohteena Seijalla yliopistolla. Enemmän ehkä murhamysteerihenkeä sitten tulee olemaan tässä kakkososassa. Varoituksena, että paljon enemmän huumoria kyllä verrattuna näihin vähän vakavahenkisempiin. Sitten otan puhtaasti aikuisten kirjan, mutta mun mielestä tää sopii ehdottomasti Dark Academian ystäville, nimittäin Niina Meron englantilainen romanssi. Tää menee tosiaan niinku romantiikan puolelle, mutta tosi vahvasti tässä on kanssa semmonen humanistinen kirjallisuus ja vanhan ajan klassikot, ihastus. Nimittäin tää päähenkilö Nora on kirjallisuuden tutkija ja päätyy sitten sinne omaan ihannoimaansa romanttiseen englantilaiseen kartanoon sen takia, koska sisko on menossa naimisiin ja siellä sitten sen lisäksi, että on tätä klassikko-meininkiä ja semmoista elitistisempää taidejuttua, niin lisäksi on sitten näitä pahaenteisempiä, koottilaisempia vipoja, siellä on jotain synkkiä salaisuuksia suvulla ja mennään sitten enemmän kanssa tänne darkimpaan suuntaan. Tässä myöskin on aika semmoista kuivan humoristista tyyliä. Sitten otetaan aikuisten klassikko, joka on kanssa Dark Academialle todella olennainen, nimittäin Oscar Wilden Dorian Grayn muotokuva. Tää koko kirja kuuluu semmoiseen tyylisuuntaan, jossa nimenomaan taide on asioista tärkein ja moraalin yläpuolella. Ja Dorian Gray on tosi semmoinen estetisoitu ja siinä kerrotaan tosiaan Dorian Gray-nimisestä nuoresta miehestä, josta tämmönen Basil-niminen taiteilija kuvaa maalauksen. Ja Dorian ahdistuu siitä, että se itse tulee rumenemaan ja tämä taideteos tulee jättämään maailmalle sen Dorianin sille sen hetkisen nuoruuden komeuden. Ja niinpä Dorian vähän puolileikillään toivoo, että tämä taulu voisi vanheta hänen puolestaan ja Dorian voisi pysyä ikuisesti nuorena ja kauniina. Ja niin tässä sitten käykin. Tässä on myös tämmönen Lord Henry, joka opettaa Doriania pahin teille. Ja tässä on kans tämmösiä synkempiä moraalisia viboja ja sit samaan aikaan semmoista elitististä estettisyyteen pyrkimistä ja sitten semmoista englantilaista vanhan ajan glamouria. Ja tietenkin erittäin nokkelia heittoja, koska Oscar Wilde tunnetaan ehdottomasti näistä sen viiltävän älykkäistä, ilkeistä kommenteista ja niitähän Dorian Grayssa riittää. Sitten Johanna Heinosen Verenväki. Tää on uusi kotimainen. Tää on enemmän tämmöistä YA:n kautta New Adultin lähimaissa. Eli tässäkin ollaan yliopistomaailmassa, mutta tää opiskelu jää todella taka-alalle. Eli siinä mielessä tää ei ole samanlaista niin kuin klassikot ja koulutushehkutusta kuin monet Dark Academia-kirjat on. Mutta sitten tässä on toisaalta sitten tää dark-puoli erittäin vahvasti edustettuna vampyyreillä, jota ei sit saa sanoa vampyyreiksi, koska se on tässä kirjassa erittäin tuhmasti tehty, vaan täytyisi kutsua niitä verenväeksi. Ja tosiaan tää kertoo tämmöstä Kiira-nimisestä tytöstä, joka ehkä muistuttaa pikkasen mun kirjojen Seijalaa, paitsi että on vielä raisumpi tapaus. Kiira on vähän silleen irrallaan elämässä, että poikaystävä ja semmonen vakituinen elämä tuntuu vähän liian tylsältä ja että päätyy enemmän siihen irtosuhteisiin ja ryyppäämiseen. Ja sit yksi päivä kohtaa tällaisen salaperäisen punkkarin ja myöskin joutuu hyökkäyksen kohteeksi ja
sit joutuu keskelle tätä vampyyrien, jotka eivät ole vampyyrejä, maailmaa Jyväskylässä. Erityisesti vampyyrien ystäville ja kyllä tämä mun mielestä myös tänne Dark Art Akatemian liepeillekin kuuluu tämä teos. John Greenin kirjoista Looking for Alaska, eli Kaikki viimeiset sanat, on semmoinen kirja, mitä englantilaisilla listoilla usein pistetään tähän kategoriaan. Sen takia, että siinä on jonkun verran ehkä tätä just klassikko-innostusta sitä kautta, että tämä päähenkilö Miles on innostunut ihmisten viimeisistä sanoista, julkisten ja tärkeiden historiahenkilöiden ennen kuin ne on kuollut, että mitä ne on viimeiseksi sanonut. Ja tässä on myöskin se, että Miles muuttaa tällaiseen sisäoppilaitokseen ja kohtaa sitten siellä tämmöisen salaperäisen tytön Alaskan, johon on ihan hulluna. Ja tässä on myöskin sitten tällaisia synkempiä itsemurhateemoja, siitä varoitus, että jos se tuntuu pahalta. Tää on tosiaan taattua John Greenia, eli just näitä vakavia teemoja, sitten vähän sitä mustaa huumoria ja vähän romantiikkaa kanssa mukana, ja tää on ihan puhdasta juota. Sitten laitetaan vaihteeksi englanninkielinen kirja, Naomi Novikin A Deadly Education, ja tää kirja on herättänyt vähän sellaista ristiriitaista vastaanottoa johtuen siitä, että oli semmoinen rasismikohu yhdestä lauseesta, joka koski rastoja. Kirjailija on sitä pahoitellut ja se on ilmeisesti myöhemmissä versioissa poistettu. Mä sanon tämän kuitenkin varmuuden vuosi, koska tämä tulee Goodreadsissa esiin, jos tästä kirjasta jotain etsii. A Deadly Education on tämmöinen noitakoulukirja, mutta semmoinen erittäin synkästä päästä. Ja tässä kyllä todellakin se opiskelun merkitys ja kuolettavuus on molemmat erittäin vahvasti läsnä. Tää on nyt semmonen koulu, missä ei ole lainkaan opettajia. Se on täynnä tämmösiä demonisia hirviöitä, jotka tappaa oppilaita aina kesken aamupalan. Päähenkilö El on semmonen hyvin yksinäinen äkäpussi, joka yrittää selviytyä vaan tässä erittäin julmassa koulussa. Aluksi tää voi tuntua niinku tosi rankalta, tän kirjan lukeminen, ja ärsyttävältä, mutta sitten hiljalleen alkaa tässä syntyä myös semmosia sympaattisempia liittoumia. Ja loppujen lopuksi oli mun mielestä ihan söpö, huolimatta tosiaan tästä erittäin verisestä meiningistä. Eli semmosille, jolle tää vähän paljon väkivaltaisia kuolemia noita koulussa juttu innostaa, niin kansii tätä Deadly Educationia kokeilla. Tää on aikuisten puolelta ja enemmän tämmönen niin klassikko, henkinen, modernimpi, mut ehdottomasti Dark Academia-ystävät varmasti tulee tästä tykkäämään. Jenny Jägerfeldin ja Matt Strombergin Frankenstein-terapiassa. Tää on aivan ihana kirja, siis ilon kyneliä tuli mun silmiin, kun mä luin tämän, vaikka tää on kauhua. Tää kertoo siitä, että on tämmönen terapeutti, se on itse asiassa raskaana ja siinä on tulossa tämmönen sateenkaariperhe, eli tää yhdistelee tämmöstä vanhempaa klassista kirjallisuutta ja sitten tämmöstä modernimpaa asennetta. Tän terapeutin luokse tulee esimerkiksi tohtori Frankenstein, Frankensteinin hirviö, Jekyll ja Hyde, Dorian Gray, vampyyri Carmilla tyttöystävineen ja siis todella hyvin otettu sitä vanhojen klassikoiden henkeä ja sitten samaan aikaan semmoista huumoria ja sitten myöskin psykologisoidaan moderneina käsitteillä kirjallisuushahmoja, siis aivan mahtava kirja. Sitten Siiri Enorannalta Josif Jalatpan Eriskummallinen elämä. Tää menee ehdottomasti tänne Dark Akademian puolelle, vaikka tää akateemisuus ei pysy tässä messissä kovin pitkään. No, mutta kuitenkin nämä Josir ja Mikolei päähenkilöt kohtaa siinä vaiheessa, kun on molemmat niinku opiskelijoita. Ja sitten elää semmoista varsin railakasta opiskelijaelämää, mutta sit pian tulee mutkia matkaan, koska tämän poikaparin tielle osuu kirous, joka iskee Josiriin, ja Josir alkaa herätä vieraissa kehoissa. Ja sitten tätä kirousta yritetään murtaa, ja Josir ja Mikolei lähtee sen takia tämmösen sirkusjunan matkaan yrittämään rajan yli, mitä tässä maailmassa ei muuten näitä valtioiden rajoja saa ylittää ja yrittää sitä tätä kirousta murtaa. Tämä käsittelee mielenkiintoisesti sukupuolta ja seksuaalisuutta. Ja heti perään toinen Siiri Enoranta, joka on myös semmoinen Dark Academian vähän häilyvästi siihen kuuluva kirja, nimittäin Kesämyrsky. Tässä ei opiskella, on kesäloma, mutta tässä on tosi vahva semmoinen englantilainen elitistinen esteettinen kulttuuri. Nimittäin tämä sijoittuu tämmöiseen kartanoon, semmoisessa vaihtoehtohistoriassa,
jossa on lentäviä laitteita, jotka lentää tällaisen sinisen mystisen aineen avulla. Ja tässä on myöskin salaseura, mikä on kans tämmönen yksi tyypillinen Dark Academia-piirre. Tässä on Andrew-niminen poika, joka pääsee tällaisen ihastuksensa Jossin kotikartanoon kesäksi, koska sen Andrewn isä on tutkimassa ja yrittämässä auttaa Penelopea, Jossin sisarta, kartanon tytärtä, joka väittää nähneensä murhan. Ja sitten Andrew puolestaan yrittää päästä Jossin pitämään tällaiseen poikaporukkaan, johon täytyy tehdä jotain, joku määrätty tehtävä, että pääsisi tähän Nokisiivet-jengiin mukaan. Tässä on sekä romantiikkaa, jännitystä, että tällaista just hehkuvaa englantilaista glamour-kuvausta. Sitten on semmonen osittaisesti Dark Academiaan sopiva, mutta mä halusin tähän tällaisia monimuotoisempiakin, modernempia ottaa. Eli Juno Dawsonin Wonderland, ja tässäkään ei ihan kamalasti siihen opiskeluun keskitytä, mutta se kertoo kans tämmöisestä elitistisestä koulusta, ja erityisesti sen opiskelijoiden erittäin epäilyttävistä pakkanaaleista. Päähenkilö on nimeltään Alice, ja tämä kirja on semmoinen moderni uudelleen tulkinta Liisasta ihmeenmaassa. Ja Alice on transtyttö, ja salaleita täällä koulussa. Se on itse päässyt äitinsä kirjoittamisella saamien suurien rahojen avulla tähän eliittikouluun, ei itse edusta vanhaa rahaa niin suurinta näistä oppilaista. Ja Alice on huolissaan, koska tämmönen Bunny-niminen tyttö, jonka kanssa Alice on ollut vähän jotain, niin on kateissa. Ja sitten Alice etsiäkseen tätä Bunnya joutuu keskelle tällaisia erittäin salattuja ja hämäräperäisiä juhlia. Ja sitten tässä tulee monia yhtymäkohtia Liisa ihmeenmaassa hahmoihin. Meillä on aika sekavaa johtuen just siitä, että Liisa ihmeenmaassa alkuteoskin on tosi sekava, mutta tässä on tosi hienosti kuvattu justiinsa tätä sukupuoli- ja seksuaalisuuspuolta tämän Alicen kautta. Sitten viimeisenä kirjana Lippa Brain, Kauhun ja kauneuden valtakunta. Ja tää on aika tämmönen perinteinen Dark Academia. Eli tää kertoo semmoista Gemma-nimistä tytöstä, joka on kasvanut osan aikaa Intiassa. Sitten äiti kuolee ja Gemma joutuu Englantiin lähetetyksi tämmöiseen sisäoppilaitokseen, Spencer sisäoppilaitokseen, missä sitä pitäisi kasvattaa sitten kunnollinen nuori englantilainen nainen. Nimittäin tää on enemmän tällaista, josko 1800-luvun meininkiä. Ja tää koulu sisältää tämmösen salaperäisen vanhan salaseura, joka on siellä toiminut neitokunta, joka on liittynyt jotenkin myöskin tää Gemman äiti ja myöskin taikuus jollain tavalla. Ja tässä kanssa sitten tulee sitä salaperäisempää, pahaenteisempää taikuutta, sisäoppilaitosta, salaseuraa, eli näitä tällaisia aika perinteisiä Dark Academia-piirteitä. No niin, tässä mä esittelin teille Dark Academia-henkisiä kirjoja, toivottavasti joku näistä vinkkeistä nappas. Mä yritän tehdä nyt lisää videoita todennäköisesti seuraavaksi jotain kirjoittamista tai muuta semmoista listateemasta. Mä oon palannut taas takaisin päivätöihin, eli mun aikani on hyvin rajallista, mutta mä toivon, että mä silti myöskin tällä puolella ehdin teitä moikkailla. Laittakaa tähän alle vaan, mutta jos teille tulee jotain mieleen, että mistä aiheesta te haluaisitte kirjavinkkausvideoita. Moikka!